Olen Janne Pääkkö. Tulin taloon ensimmäistä kertaa TET-jaksolle yläasteella 7 vuotta sitten. Ammattikoulussa tein harjoittelut tässä yrityksessä. Valmistumisen jälkeen tulin suoraan töihin ensin määräaikaiseksi ja sitten vakituiseksi. Armeijassa kävin 2019, jonka jälkeen palasin töihin. Tässä vaiheessa työtehtävät vaihtuvat sorveilta työstökeskuksille. Tietokoneen käyttö on korostunut työtehtävissäni CAM-ohjelmien käytön myötä. Pidän työstäni, koska se on omalla tavallaan haastavaa ja uusia ongelmia tulee eteen ratkottavaksi lähes joka päivä. Työkaverit ovat mukavia ja heiltä saa tarvittaessa apua ongelmiin. Mikäli olet oma-aloitteinen ja pidät konkreettisesta tekemisestä, tervetuloa alalle.